Akan kanssa et oo enää vissiin yhdessä kahville ajattelin kysyä sitä, kun ei mulla kato mullakin Riikka lähti menemään, niin eihän mulla ykköskään kukaan pessu vittu 2 kuukauteen, niin joo, siinä paljon mä ajattelin kato soittaa, että jos se niinku päiväkahvilla ja siitä sit tehdään mutta sä annatko sen numeron mulle Mä en rupia yksityiselämään ihan vaan radiossa. Mitä? No anna! En mitään numeroita sulle antele. Se on aivan väärä paikka kysyä semmosia. Sä oot aina tommonen kusipää ollut. Oi vittu mikä Vittu mä tulen takaa. Vittu! Kerta! Soita mulle jos kuulettaa edes äkkiä! Vittu minä tuun saatana! Kaikki muukin kuulijat teille tiedoksi, että tämmöisiä puheluita ei tänne kaivata, vaan yksityisjutut, niin jättäkääpä ne muualle. Voitte itse soitella keskenänne kavereille ja jutella siellä pubissa, mutta tänne niitä ei tarvitse tulla, tänne radio-ohjelmaan. Voi No niin, mutta vittujen meillä onkin jo seuraava soittaja. No niin, kuka siellä? Joo, terve. Tuosta kunnantalosta piti vähän puhua. Ja mulla on sen kummempaa kuin, että minkä saatanan takia sun pitänyt maalata tolla lailla noin räikeä väriseksi. Siis tommonen räävitön väritys, niin se on ihan saakelin rivoja niinku jotakin hinurien hommaa. Mutta jotain semmoista. Ei se kuulu tänne ollenkaan. Nämähän voi olla tämmöisiä makuasioitakin, vai? Niin, mutta katsoppa, kun se on vähän eri asia, kun tässä on kysymys kunnantalosta. Se edustaa tälleen niinku tätä meidän kuntaa ja koko yhteisöä. Niin sillä saa semmoista olla yhtään. Onhan ne viereisetkin rakennukset aika samaa värisiä, että eikä se ole voinut vaikuttaa siihen valintaan. Niin, mutta se on ihan eri asia, jos on oma koti. Se on jokaisen oma koti sitten. Se on vaikka vaalia punainen. Semmosta. Saatana, mutta kunnan talo ei se saa olla tommonen punainen. Kyllä se on armoja. Mutta ei mulla tämä enempää. Kun tuolla tuntuu linjalle ja joku taas olevan. No se on Anssi tässä. Minä en tuu vielä lyömään sua, jos laitat nyt se Jorma Pulkko, se riittää rakas miksi soimaan. Niin. Ja sen puhelinnumeron voit käydä viemään mun postilaatikkoon huomiseksi. Sitten minä tuun, jos te näin on. Alkaa kyllä riittää jo tämä puskaratio tältä kerralta, että eiköhän nyt sitten laiteta toi Jorma Pulkkosen ja kumppaneitten kappale soimaan. Sitä nyt on niin moni muukin toivonut. Ja jatketaan sitten sen jälkeen muun ohjelman parissa. Annetaan mennä. Herätyskellonkin sammuttaa saa, kun ei enää tarvi lähteä rekkaa ajamaan. Vainoin pitkä päivä, yöstä yöhön ajon aina vaan. Kun kostamuksesta mä palasin, oli lämpöön kerran taas. Lämpö kaikkos kun uuksi aukes, näin vieran miehen mun farkuissa. Riitta rakas, miksi sun vuoksi sajoin vaan? Rakensin talon, ostin autot, sä veit ne mukanas Espanjaan. Korkkiin mun kirkkaan varjokuskevien vilkkaan mun ajot on ajettu vaan. Selänkin annan ajo taivalteen nakertaa, pupin läksin lohtua hakemaan. Rittua kuule mun huutoni, pollan pohjalta apua saan. Siellä valo muistojen pilkottaa, sua rakastan aina vaan. Rittua kuule mun huutoni, pollan pohjalta apua saan. Siellä valo muistojen pilkottaa, sua rakastan aina
rakastan aina vaan. Sua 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 rakastan aina vaan. Rakas muisti. Paskat oususta vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatoksissa lisää vaan, kohta taas hutkataan. Paskat oususta vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatoksissa lisää vaan, kohta taas hutkataan. Niin se meni. Turhaus ja sitten tuli paskannus. Paskat housusta vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatoksissa lisää vaan, kohta taas hutkataan. Paskat housusta vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatoksissa lisää vaan, kohta taas hutkataan. Nopeena, anna herppi. Taas siitä kuule vaan niin pupin kulmalta tököt keräämään ja sitten katsotaan kummalla on enemmän paskaa housussa. Ai että kun on hyvä. Joo. Paskat housussa vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatoksissa lisää vaan, kohta taas hutkataan. Paskat housussa vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatoksissa lisää vaan, kohta taas hutkataan. Paskat housussa vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatoksissa lisää vaan, kohta taas hutkataan. Paskat housussa vaeltaa, leipä jonoon lahuttaa. Aatoksissa lisää vaan. No terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Sutut näin tiesin sen heti. Joskus on meillä yhteinen peti. 3 lasta ja ruokan pasta. Kaikki on hyvin, ei huoli. No.
1 sekunnin Rosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin Rosser. Pumpsets ikee topless volleyball. Se ei oo niinkään kyse siitä, että osaa se jutu, vaan siitä, että hallitsee se. Ei tarvii olla hyvä, vaan voi olla parempi. Pari maailman ennätystäkin on tullut tehtyä siinä. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin Rosser. Joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin Rosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin Rosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin Rosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin Rosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla 1 sekunnin Rosser. My crime conditioned minds. I crave my heart, my blinds. Make your hate leave the fines. The way just be no wine. I whine and wait for tip. The channel's full of clip. Pray for us and be here. My time drip, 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 drip. Semmosta. I crave my
Oi saatana!
Tervetuloa jälleen seuraamaan Kansanrunot radio-ohjelmaa. Isäntänänne Risto Vaasranta. Ohjelmaan voitte kaikki kansalaiset lähettää omat runonne. Minä luen ne kaikille kuulijoille yön armon hiljaisuudessa. Ja kuten aina, kiehtovaksi ohjelman tekee se, että itsekin luen ne ensimmäistä kertaa. Ja otetaanpa yön ensimmäinen runo. Runon on lähettänyt Matti Maankorvesta. Runon nimi Kansan vastike. Yhtiöt niittävät sen, minkä kylvävät. Kansa toivoo paljon enemmän. Onko elämälläni vastike? Onko elämälläni tarkoitus? Tililtä tilille. Rahaa. Aina vaan rahaa. Tililtä toiselle. Syön rahani päivittäin. Ja seuraavan runon on lähettänyt Veikko Niuvasta. Runon nimi Helläkosketus. Kun te minua katsotte, minkä siinä näette? Kosketatteko minua niin kuin minä kosketan sinua? Kosketatteko minua niin kuin minä teitä kosketan? Loppuuko tämä? Eikö lopu? Kuinka voisin palvella paremmin? Ihmiskunnan toivo. Minustako riippuvainen on? Antakaa minun olla. Antakaa minun olla. Kaipaan syliini pientä lämmintä. Kaipaan syliini 2 pientä lämmintä. En niitä tynnyriin laita. Sylissäni pidän vain. Ja seuraava runo tulee Reimalta Lappeen pohjasta. Runon nimi Lotto. Jos 1,000,000 mä saisin, sillä maailman naisin, naimisiin mä menisin, jos vain siihen ehtisin. Nainen minulle kelpaa, kuka tahansa nainen. En valikoi väärää, valikoin minulle parhaan. Oi anna minulle lottovoitto, anna minulle lottovoitto rakkauden. Elämäni saisi 1,000,000 arvon, kun vain sinut mä syliini saisin. Irma, kuuletko minut? Itken. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltään Arvi. Kotipaikka Pohjanpolska. Runon nimenä on Sulle mulle kaikille muille.
Opet puuttuneet ei. Meillä menee Jeesus all the way. Kato, mulla on tää rock'n'roll ja se on sielussa aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll ja rock'n'roll on kaikki. Mä lähdin sivariin, en kelvannut enää mä harmaisiin. Huusin muodosta, hei! Rock'n'roll is here Niinpä. to stay. Sivarista ammattiin. No eihän sitä päässyt kummoisiin. Se mua haitannut ei. Sanon yes box ja Holy Ray. Mulla on tää rock'n'roll, sielussa aina rock'n'roll ja kaikki on niin rock'n'roll ja rock'n'roll on kaikki. Tervetuloa jälleen seuraamaan Kansanrunot radio-ohjelmaa. Isäntänänne Risto Vaasranta. Ohjelmaan voitte kaikki kansalaiset lähettää omat runonne. Minä luen ne kaikille kuulijoille yön armon hiljaisuudessa. Kuten aina, kiehtovaksi sanoppa ohjelman muuta. tekee se, että itsekin luen ne ensimmäistä kertaa. Ja otetaanpa yön ensimmäinen runo. Runon on lähettänyt Matti Maankorvesta. Runon nimi Kansan vastike. Vitun mulla. Yhtiöt niittävät sen, minkä kylvävät. Kansa toivoo paljon enemmän. Onko elämälläni vastike? Onko elämälläni tarkoitus? Tililtä tilille. Rahaa. Aina vaan rahaa. Tililtä toiselle. Syön rahani päivittäin. Ja seuraavan runon on lähettänyt Veikko Niuvasta. Runon nimi Helläkosketus. Kyllä. Kun te minua katsotte, minkä siinä näette? Kosketatteko minua niin kuin minä kosketan sinua? Kosketatteko minua niin kuin minä teitä kosketan? Loppuuko tämä? Eikö lopu? Kuinka voisin palvella paremmin? Ihmiskunnan toivo. Minustako riippuvainen on? Antakaa minun olla. Antakaa minun olla. Kaipaan syliini pientä lämmintä. Kaipaan syliini 2 pientä lämmintä. En niitä tynnyriin laita. Sylissäni pidän vain. Ja seuraava runo tulee Reimalta Lappeen pohjasta. Runon nimi Lotto. Jos 1,000,000 mä saisin, sillä maailman naisin, naimisiin mä menisin, jos vain siihen ehtisin. Nainen minulle kelpaa, kuka tahansa nainen. En valikoi väärää, valikoin minulle parhaan. Oi anna minulle lottovoitto, anna minulle lottovoitto rakkauden. Elämäni saisi 1,000,000 arvon, kun vain sinut mä syliini saisin. Irma, kuuletko minut? Itken. Ja seuraava runo tulee henkilöltä nimeltään Arvi. Kotipaikka Pohjanpolska. Runon nimenä on Sulle mulle kaikille muille.
Istunko keväällä, syksyllä palvoen rintaasi itkien? Sylistäni kiehdon mä kauniin säkeistön, laulun säkeistön, runon säkeen. Maan pohjaan mä kylvän perunan. Perunasta keiton teen, keitosta rakkauden sävelmän. On se minun säkeistöni, makkarasoppa à la carte. Ja seuraava runo tulee Tepolta, Laitesmaalta. Runon nimi Poro. Matkaan mä kauas toiselle puolelle maailmaa. Mä siellä elämää näen. Elämää mä koen, kuinka sinua tarvitsen. Säätänä. Kuinka minua tarvitsen. Kuinka meitä tarvitsen. Ole minulle poro. Ole minulle se, joka kaukana loikkaa. Ole minulle joulu. Seuraavan runon meille on lähettänyt Kaapo Enteistöstä. Runon nimi Konvehtirasia. Suljen sinut sydämeeni, suljen sinut alati paljon. Kenen on viimeinen pala? Sopiiko se sinun suuhusi niin kuin se sopii minun suuhuni? Vai sopiiko se jonkun muun suuhun? Mikä onkaan sisältö? Tuleeko sieltä makea vai tuleeko sieltä karvas? En voi ymmärtää, kuka näitä voisi vastustaa. Maku mitä parahin? Ole minulle konvehti. Seuraavan runon meille on lähettänyt Juhani Paasjärveltä. Runon nimi Elämän maito. Elämältä toivon paljon. Kaupasta maitoni haen. Ylvääksi tunnen. Oloni tiskillä. Kun meillä ei ole annettavaa kenellekään muulle kuin itsellemme, annammeko arvon sille, joka meille maidon tuottaa? Annammeko arvon sille, joka meille maidon juottaa? Annammeko arvon kenellekään, joka sitä oikeasti tarvitsee? Anna meille arvo, ole minulle armo. Ja sitten taas yön viimeiseen runoon. Tämän on lähettänyt nimetön henkilö. Runon nimi Totuus. Kenen kädestä leipää syöt, kun kaikilla pimeät on yöt? Paljon puhut, teet vähän. Kenen usko on tarpeeksi tähän? Uudelleen, uudelleen ja uudelleen. Yöt menevät pilalle jälleen. Onko runoutta koskaan tarvittu? Haista Ristovi. Jaha. So. Se näistä runoista taas tältä yöltä. Kuulemisiin ja oikein hyvää yötä.
Kyllä. Nyt kun nuo tietokoneet on ollut tässä tapetilla tällä lailla, niin juttelinpa sitten eilen pojan kanssa vähän näistä No hommista. mitä helvettiä? Mun poika on tommonen yläasteikäinen, se päivät pitkät istuu joko tietokoneen tai sitten telekkarin eessä. Ja eilen sitten vähän kyseli, että no mitä se oikein pelaa ja jotain kuulemma tuumia pelaa. Ja mä sitten kahtelin vähän, että millainen peli se Moomi nyt sitten on. No ei se mikään Moomi ollutkaan, siinä oli joku sotilas ja sille silmistä kuvattu ja räiskittiin pyssyllä menemään niin, että suolet vaan lenteli vaan. Eipä siinä mitään, kyseli sitten pojalta, että mahtaako tuonne olla 15-vuotiaalle sallittu peli, kun ei se nyt ihan sen näköinen ainakaan ollut mun mielestä. Ja poika sanoi siihen vaan, että ihan samaa. Eihän se meille vanhemmille tietenkään ole ihan samaa. Tästä nyt vähän kahtoa, että mitä nuo nuorimmat pelaa ja millaisia elokuvia kahtoo ja niin poispäin. No on se poikakin joskus kahtonut yhden jos toisenkin 16-vuotiaille sallittu elokuva, eikä se nyt sitä on rikki mennyt, minä sitä sanon, mutta ei tässä nyt niinku silleen hirmu vakavasta asiasta ole kysymys. Mutta sitä mä jään miettimään, että mitenkä se on, kun tolla lailla pelataan vaan päivät pääksytystä menemään. Vaikka ulkona olisi oikein hyvä sää. Tähän kasvaa tuuliin kiikku, siinä istuu tuntikaupalla enää kiinni ruuhussa ja näin poispäin. Eikä ne pelit vois käydä essiin sitten, kun on vähän kurjempi sää ja saattaa vettä. Muuten pitäisi lähteä ulos jotakin touhua. Vaikka palloa potkimaan niin kuin mun nuoruudessa tehtiin. Tähän voi lähteä vaikka pyöräilee tai mettään puihin kiipiää. Tai vaikka halakoja tekee. Ja no, tietenkin sitten aina nuo mopo-hommat ja semmoset. Liikuntaahan se nyt ei tietenkään hirveän ole joku mopovirittely tai vaikka ajelu, mutta on sekin nyt perhanan paljon parempaa ja hyödyllisempää hommaa kuin ruutu ääressä istuminen ja nappien naputtelu. Ihan ilma-aikuista hommaa se kyllä semmonen pitemmän päälle on mun mielestä. Säkin siellä, jos nyt satut pelaa jotain Nintendoa tai tietokoneetta tai radio päällä, niin kuulet tän mun jutun tässä, niin pistä se peli kiinni. Tuolla on ihan hyvä sää ulkona, mene sinne nyt jotain tekemään raittiseen ilmaa. Kyllä räkänakastakin mies tulee, mutta ei töhöllä naputtelijasta. Et kyllä tuu ikään naistakaan saamaan, jos sitä peliä vaan jäät siihen vemputtaa. Kyllä se näin kuule on. Yhden sekunnin nopeasti, tosser. Mä joka viikko treenaan olympiatasolla. Yhden sekunnin nopeasti. Tosser. Saatana. Ikeen topless volleyball. Se ei oo niinkään kyse siitä, että osaa se jutu, vaan siitä, että hallitsee. Ei tarvii olla hyvä, vaan voi olla parempi. Maailman ennätystekijä
Saatana! Saa aikaan ihmeitä ihmisen sydämessä. Täällä on kaikenmoisia lintuja ja eläimiä, kuten kärviäinen ja rantaleepikko. Myös yksilöinen väsviäinen ja kruippa. Kruipan tunnistaa kelmeästä alaäänestä, kun hän kutsuu soitimelle naaraita. Se on jotakuinkin tällainen ääni, että Voi vittujen vittu! vuoristoissa elävät sellaiset eläimet, kuten viiriveiviäinen ja Saatana! yleinen kätväräinen. Lintuja molemmat. Ja suurriistasta mainittakoon sellaiset kuin vauti ja mähmä. Pienpetoeläimistä mainittakoon sellaiset kuin Voi vittujen kevää! säippä ja raava. Ja lintuja näkyy ympärillä paljon, muun muassa sellaiset elikot kuin ruismaatiainen ja teisko. Teisko elää lähinnä pienruualla, jota löytyy maasta. Se on esimerkiksi sellainen pieni eläin kuin tari. Ja mereneläimistä mainittakoon kaloista. Täällä Lapin luonnossa, kuten väline ja sytvävä. Ja Niinpä. sanottakoon vielä näistä suurpetoeläimistä, joita täällä liikkuu jatkuvasti nelinkontin. Ja kun saavun lähelle, ne juoksevat kaksin jaloin. Juoksen siinä vaiheessa karkuun, se kehotan samaa kaikille muille. Mutta esimerkiksi sellainen eläin kuin lauste. Se tuo mukanansa, jos sellaisen näkee, niin hänen se yhden lausteen seurana tulee monta laustetta perässä. Ne syövät kaikki rääppeet, mitä jäljelle jää henkilöstä. No, otettakoon sitten luonnonhelmasta vielä yksittäisiä lintuja. Nämä linnut, kuten tilvi ja pävi
niin nämä linnut ovat erittäin ahneita. Luonnossa olen kyllä elänyt hyvin pitkään elämässäni. Toisin kuten väitetään, en ole Jukka, miten kauan tarvii tehdä vielä? Miten kauan tarvii tehdä vielä? Jukka! Miten kauan tarvii tehdä vielä? Mun tulee kylmä. No kylmä. No tuu itse tekemään. Mun loppuu noin nimet kesken. Jukka! petolintuja taas Lapin luonnosta löytyy. Yhden nimi on keippo, toisen nimi on juuri naakka ja hätviäinen on eräs laji, joka nyt tuli mieleen. Ja sitten linnuista mainittakoon vielä kivessieppo. Hän tekee kaikenlaista pientä jäynää muille elimistöille, eläimistöille luonnossa. Ja tuolla merellä näkyy tällä hetkellä menevän putviainen kaverinaan teukka. Jukka! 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 Se menee tuolla, voi jumala. No, katsotaan tässä vielä hetki, mitä maasta löytyy. Maasta löytyy ketkauttaja ja kärmes. Ja otetaan siihen lisäksi vielä hallintointi. Täällä lintuja, jos luetellaan vielä, niin on lehto, kärväs, tärvä. Molemmilla on siivet ja molemmat lentävät taivaalla, toisinaan maan läheisyydessä ehkä. Tuulessa, kuten ehkä äänestä kuulee. Täällä tuulee paljon. Olisiko mitäs muuta luonnosta löytyy? Luonnosta löytyy rirveli ja ratasieppo. Otetaan joskus uudelleen. Lähetys päättyy tähän. Kiitos kaikille Luontokutsuohjelman seuraajille. Ensimmäinen jakso oli tässä. Jos toinen jakso joskus tulee, niin soittakaa jollekin. Se tulee varmaan tekemään sen. Minä lähden pois. Jumalauta!
Niin. Mm. Korpijäämät tuliaisinaan. Aika liian matala. Niin. Ei tullut risti aukista. Isä näytti omansa. Äiti ei aina jaksa. Joskus on hiljaa viikkoja. Lääkärit ne puhuvat. Se tekee sitä tahallaan. Täti saattoi sen sairaalaan. Ja vaikkei juuret yllää pohjaan, ne kiinni.
eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse pääni lyön kiven harmaaseen. Ja vaikkei juuret yllä pohjaan. Ja vaikkei juuret yllä pohjaan. Ne kiinni jää tähän maaroutaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse pääni lyön kiven harmaaseen. Ja vaikkei juuret yllä pohjaan. Ne kiinni jää tähän maaroutaiseen. Eikä kukaan toinen mua ohjaa. Itse pääni lyön kiven harmaaseen. No niin, tytöt. Perkele! Vielä kun tavattiin, oli kesä. Yhdessä kun istutaan, kuulumiset vaihdellaan ja radiosta kuunnellaan. Paikallisradio Yle 1 megahertsiä. Vauvasta vaariin kaikille sopiva. Tervetuloa taas Puskaradion pariin. Poristaan taas vähän asioista, eli tänne saa taas soitella ja numero on sama vanha tuttu, eli 241152. Pohjois-Pohjanmaan suunta tietty tarvitsee, jos muualta soittaa. Mutta joo, otetaanpa jo ensimmäinen soittaja. Kuka siellä? Tässä moro. Kuuntelin teidän tunnaria ja se on kyllä aivan epävireessä ottaa mun sävelkorvaa nyt niin pahasti, että melkein mataa vettä terykarvosta, että mikä tää homman nimi nyt niin on. Senhän on laulaneet Alivieskan sotaveteraanit. Oliko jotain sanomista heidän laulusuorituksesta? Ai jaha, että sotaveteraanit. No joo, ei sitten mitään. Otetaan seuraava soittaja. Voi vittu! Onko sulla mummu tässä terve? Terve. Semmoista alkoi vaan soittamaan, kun että minua pelottaa. Mikäs teitä pelottaa? No ne äänet. Mitkä äänet? Äänet, joita minä kuulen. Niin siis mistä kuuluvat äänet? Se on kun ne nuo mopopojat ajelee niillä mopedeilla. Ja kokoontuu tuossa kylällä aina. Ahaa. Ja niistä kuuluu niin hirmuinen ääni. Rällää ja pyörii menemään. Joo, että kun ei uskalla oikein mennä edes kahvia kiskalta ostaan, kun siellä on isoja joukkoja. Se on ihan hurjaa touhua se. No, Porista niille mopopojille. Ei näitä voi saada sieltä keskustasta ja muuta mopoja. no. Ollei lukien
kyllä minä muistan Tertun kanssa nuoria kun oltiin ja tuli nämä ensimmäiset pappatunturi momoni hyi, ei me niin poikin päin katsottukaan. Joo, kyllä se on semmonen juttu, että tässä menee nuoriso ihan pilalle, kokonaan ihan koko nuoriso. Tytöistä tulee huoria ja pojista huismuttaa. Sitten terveisiä kunnantalolle, että vois vaikka kieltää kokonaan nämä mopot, että eikö... Kieltävät, ei Suomellakin semmoista taida mitenkään sallia. Ei kunnanpäättäjät voi tuosta noin vaan lakia kumota. Ei tämmönen peli vedetty. Siis on yhtään koittanut korjista näille pojille. Ja ei, se on joka ilta ne siellä monesti on päivälläkin. Liekö koulustakaan, että käyvät ihan täysiä räkänokkia koko joukko. Joo, voisin teillä terveisiä lähettää, eli tertulle. Ja voisin lähettää Tertulle. Ja myöskin Railille. Ja sitten, jos tulet istoon kuulolla, minä varmaan oot kyllä tähän aikaan nisupöydässä. Raimolle. Ja nyt kun näin joulukin kulmuttaa, niin voisin vaikka laulaa semmoisen laulunkin, että joo joutui harmaita ja tuli sulainen ja hoiti kuusen Nyt taisi tulla joku tekninen häiriö. Yhteys yllättäen katkes. Voi harmin paikka. No eiköhän siinä tullut kuitenkin jo kaikki olennainen. Otetaanpa siis jo seuraava soittelija. Kuka siellä? Joo, se Jorma on Jarkko. Porukasta hän käytiin laavilla ja tuli sitä 6 vuotta semmoinen juttu, että se on kuulemma tehty niin, että metsästäminen tuli ne sitten hirviä tai mitä hyvänsä elukoita. Metsästäminen ei singoja ja jesiheittimisiä ja muuta, kun sillä niin soittaa jes. Minä on mennyt kyllä ryhdyssä saatana päästä tänne, että mitkä kun Suomikin liittyy EU:hun. Voi jumalauta. Meitähän ei tolla lailla määräillä ja... Nääkö ruukaat metsästää liekiheittimellä ja singoilla? En minä sillä, että minä itse katsopa kun mä ite tykkään kyllä kuitenkin syödä ja eihän sitä tuohon paskaakaan, jos se on ihan karille palannut tai 1000 pillun perenä elosta, mutta kyllä se pitää olla niin mahdollista, että niin haluaa tehdä, että kukin tyylillään. Tällä juteltiin, että jos tämä homma ei jatkuu tämmöisenä, niin me perkele marssittaa sinne ja pistetään takaisin koristeliin. Ei, mulla tänään tästä on paljon. Sitten kuulekin mietittävää, varsinkin herroille. Joo, moi. Mitäpä tuohon enää lisäämään? Puskaratio taisi tällä kertaa olla tässä. Seuraavaksi musiikkia. Mä lähden kahville. Perkele!
helvettiä? Vittu. Odotettavissa tiistai-illasta keskiviikkoon. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri. Etelän ja lännen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisesti 17. Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta alle 14 metriä. Pohjalla. Yöllä etelän ja lännen välistä tuulta alle Jumalauta! Iltapäivällä lännen ja pohjoisen välistä tuulta, kovan tuulen todennäköisyys 40 prosenttia. Voi vittujen kevää!
Niin. Niin. Kyllä. Kesä oli kuin kuuma lehmä. Sitä polkemaan kyllä poljettiin. Ranta liian pieni ja siinäkin pohja. Vaihteestaan hajua me yhdessä kirottiin. Ja Nuokkarimäessä oli häviäjä viimeinen ylhäällä. Ja noista päivistä ei oo kuin rippeet jäljellä, mutta on jotain parempaa. Niistä ammentaa. Tämä ääni ei suinkaan tullut ruokakellosta, vaan nyt alkaa markkakahvio. Että pahoitteluni kaikille nälkäisille, jotka erehtyivät. Viisas koira. Olipa kerran koira, joka oli omistajiensa mielestä viisas. Jos tälle komensi, että istu, niin hän sitten istuutui miellyttääkseen omistajiaan ja saadakseen makupalan. Ja jos tältä tassua pyysi, niin sitäkin se osasi tarjota. Ja taas sai makkarata hurttaa. Jopa maahan se oli makaamaan kun käsket. Ai.
508, 500. Ai päivänä, mitä sinulle? Vittujen kevät.
perkele! Lauste. Se tuo mukanansa Semmosta. Terve, terve! Mikä oli pojalla mielessä? Ei toi mikään häävi oo toi sun ruostekatas, mutta auto se on, kun siinä on 4 rengasta, rattia, no moottorista puuttuu puolet ja vetävä pää on väärä. Mutta saadaan me sitten varmaan sellainen kauppakasti sulle. Voit Teimolta käydä hakee muroja ja mehua sitten. Veli palas armeijasta. Korpijäämät tuli
toisinaan. Aika liian matala, ei tullut risti aukista. Isä näytti omansa. Äiti ei. Ota tuon terkkulainat päästä kotiin, mutta ois kiva kun sitä palautat se sit kun tuut hakee autoa ja tankki ois kiva kun tois tää tosiaan. Mä tiedän onks sulla varaa tankata tota. Ja. Tuulee paljon. Olisiko? Mitäs muuta luonnosta löytyy? Rirveli ja ratasieppo. Otetaan joskus uudelleen. Lähetys päättyy tähän. Kiitos kaikille Luontokutsuohjelman seuraajille. Ensimmäinen jakso on tässä. Jos toinen jakso joskus tulee, niin soittakaa jollekin. Se tulee varmaan tekemään. Minä lähden pois.